Terve. One left to green. Line up on the inside. Pit road is closed. Terve. Samarosta samoin. Nyt pelataan taas iRacingia ja tällä kertaa koetaan, että jos noin aina kuuluis vähän paremmin kuin viimeksi. Viimeksi ne ei oikein toiminut. Ne vähän settingsit hukassa. Nyt vähän aikaa, jos tuli viidenneksi. Tää on NASCARin lava-auto ja toivottavasti ne ei kauheasti kolaroida. Viimeksi meni ihan hyvin, että ei tullut yhtään kolaria, mutta näistä lava-autoista en sitten tiedä, että miten noin muut osaa ja näitä. Katsotaan. Good luck, guys. Good luck, everybody. It's time to put some fun race. Get ready, going green. The pace car is in. Green, green, green. Outside. You're on the bottom. Three wide. Outside. Two wide. Stay low, there's a car on the high side. Clear. Tässä kahdessa ohjelmassa.
31.249. Car inside. Stay high. There's a car on the low side. Clear. Car outside. Stay low. Clear. You're 30.669. You're back in fifth. Car up high. Go high. Here. Let's get it. 33.109. You're back in fourth position. The only train four is falling in the corner. Bob. I got on the inside of it and tried driving into the wall. I think something broke on the computer, huh? Haven't even come close to touching it. That's weird. Car stop down low. Go high. 30.642. I don't know.
7.7 You've got 5 left to go. There's the chicken flag. Great job, you did really well. Joo, sen meni vähän mitä meni, mutta tultiin kolmanneksi. Vähän liikaa osumia tuli, että saa nähdä, koska me päästään sitä seuraavalle tasolle tässä pelissä. Tosiaan pitää olla
vähän kolareita. Ja meillä on ei yhtään kolareita, että saa tota... Hey, it was fun racing, y'all. Let's get the next one. Just it. Joo. Joo, että ei. Ei mitään, kommentoikaa, haluatteko lisää videoita ja näin. Se on taas ensi kertaan. Moi.